Nyt on semmoinen tilanne, että pizzat jää kauas. Kauaksi. Mitenkä sen sanotaan hienosti? Palaa tuommoista kastike, palaa paisti, kastike, gala, pastike, kastike, hössäkää. Nyt tämä on vähän höyryssä. Anteeksi. No niin, visiirin huurut lähtivät, Bekka. Elikkä tosissaan, tollaista palaa paistikastike juttua ja sitten perunamuussia tai perunamuhennosta. No, olkoon miten on. On muuten hyvää. On muuten hyvää. Ja huuhtelen sitten koko komeuden alas tällaisella isohkolla lasillisella kivennäisvettä. Nam nam ja nam. Ihan törkeän hyvää. Ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä. On nimittäin ääretön kautta 5. Ihan siis. Tämä pitää kyllä varmasti nälän kotvosen aikaa. Ja suottapa olla, että vielä toinenkin laata sellinen männöö tuonne molokinkin. No niin, minä palaan tässä syöpöttelemään ja näin ikkäästi. Niin, mukavaa maanantain jatkoa kaikille uutta viikkoa. Ja. Illalla voi olla, paljon mahdollista, että 10 aikaan taas höpötellään ja katsellaan, mitä keksitään. Elikkä 10 aikaan on livet melko varmasti, 99,999%. Tulkaapa paikalle. Kiitoksia kaikille jo etukäteen. Ja vielä kerran Nyt on boksia paksi täynnä, mutta ei ihan niin täynnä, etteikö tämmöinen pienoinen jälkiruuan tynkä vielä maistuisi ja mahtuisi. Nam nam nam.